Oikein hyvää huomenta. Mä oon erittäin innoissani, nimittäin mä oon menossa hakemaan hyvää ystävääni. No! Kato, moro! Sitten mennään. Mä oon lähdössä Viroon. Kyllä. Ja siellä on semmonen mesta nimeltä Tampere Maja. Mä en tiedä miksi, mutta me lähdetään ottaan selvää. Nimittäin tää on nyt yhteistyössä Tampereen kaupungin kanssa. Tämmönen, ne tarjos meille viikoksi majoituksen tuolla Viron Tartossa. Nyt itse asiassa meillä on tässä aika paljon aikaa. Niin lähti 10.30. Kello on 8.05. Kyllä täällä nyt jo väkeä oli, vaikka me ollaan täällä niinku aika ajoissa. Vielä ei näy Tallink Megastaria kyllä missään, mutta se on aika kiva laiva. Hei, mulla on kulmaisen jonossa. Kyllä, päästään varmaan ihan vikkelään tästä. Jep. Lähtee. Mutta sitten varmaan, kun ollaan siellä Tallinnan päässä, niin päästään tyyliin viimeisenä. Niin, no, siinä jotain en tiedä. Se näkee sitten, kun ollaan 3.5 tuntia istuttu siellä parissa, kun muut on ollut jossain. Parasta. Käynyt raidaa siellä superalkoon. Milloin? Kyllä. Mutta siis kyllä meidänkin on pakko käydä raidaamassa superalko. Sieltä saa limpparia ja batteria ja kaikkea. Kyllä. Okei, nyt on kaikki maihin nousu kortit. Katsotaan, mitä tästä tulee tuota. Kerran on joskus, tai itse asiassa itse en ole ollut kuskina, mutta on autolla mennyt tuonne Viroon päin, mutta sen muista vaan siitä, että vitsi, se oli kuumottavaa. Ja itse asiassa meillä hajosi siitä autosta käsijarru. Ja vähän kuumotti silleen olla siellä laivassa, kun meillä ei ollut käsijarru päällä. Olisi lennellyt siellä vaan päin seinin. Joo, kyllä. Ja siis mä muistan, että me pistettiin varmaan vaihde päälle vaan ja sitten olisikohan meillä ollut joku puukalikatkin, mitkä me vaan laitettiin sinne semmoset rengaskiilat käytännössä niin, vaan. Joo. No niin, nyt me päästiin tänne. Odottaminen palkittiin ja here we are. Megastar. Ei toi ollut edes niin kovin vaikeeta tänne ajaa. Ihan helppo homma. Eikä täällä ollut ehkä niin ahdasta, mitä mä muistin. Mutta mennään katsastamaan laiva. Timelapse-viritykset heti käänti. Kyllä. Täällä onkin asennella. Kyllä. Metsikin laittoi jo GoPron tuohon ikkunaan tolleen. Täällä on laivan takaosassa on vissiin joku sandekki, mutta katsotaan löydetäänkö me sinne. Technical deck. Jos haluaisin vain. Se tunne kun balloon sulkee uks. Ei tästä mitään. Täällähän niinku löytyi tämmönen kunnon istumapaikat. Aika jees. No niin. Täällähän on niinku ihan lämmin. Paljon meillä on vielä aikaa? 45 minsaa, niin sit ollaan Tallinnassa. Joo, löydettiin tänne joku sea pub. Täällä on itse asiassa ihan kivan näköinen tämmönen terassi. Näkee kivasti tonne vähän merimaisemia ja tänään olisi tarkoitus mennä Tartoon ajella semmoisen järven kautta. Katsottiin tossa vähän netistä mestoja, mihin voitais mennä. Saa nähdä, löytyykö sieltä jotain kivoja maisemia. Mutta sitä ennen kyllä mennään hakemaan pärinät. Super pärinät, super alko. Joo, katsotaan mitä sieltä löytyy sitten. Kyllä. Hevonen. Otetaan nyt tähän joku haaste. Mä en tiedä. Pitää syödä jotain ällöä. No? Jotain ällöä. Otetaan haaste. Okei, häviä ja syö jotain ällöä. Here we go! Katsotaan kumpi voittaa. Oliko siellä? Tää on jännä, kun tää on tämmönen kaareva. Ei oo. Ei mennä. Meitsi hävis. Sä saat päättää jonkun haasteen sitten meitsille. Aivan, mä unohdin sen jo. No mut katsotaan mitä he keksit. Eiköhän me keksitä jotain ällöä syömistä tai jotain. Huomio. Kaikki autolla matkustajat. Huomio. Pyydämme kaikkia kuljettajia. Mitäs olla jo? Elikkä nyt tuli käsky, että pitäis mennä autokannin. Let's go. Tää Tallink Megastar-laiva on kyllä jotenkin tosi kiva ja tämmönen siisti. Sopivan kumpat. Joo, kyllä. Kyllä, ja siis nää kaikki tilat, kun tää on niin uusi, niin nää niinku on tosi siistit ja ylipäätään kivan näköiset
sisustukset täällä ja varsinkin noita niinku istumapaikkoja löytyy niinku tosi paljon. Yleensä niistä on laivoilla pulaa, niin täällä niitä kyllä riittää ihan kivasti. Kyllä tänne Viroon on oikeesti tosi mukava matkustaa tälleen niinku ihan omalla autolla. Saa kaikki matkatavarat niin kätevästi tuonne autoon ja voi säilyttää niitä vaan siellä. Kyllä täältä löytyy paljon kaikkea kivoja maisemia ja on se jotenkin heti kun on jossain muussa maassa, niin paljon mielenkiintoisempaa ajellakin tuolla. Mutta seuraavaksi sinne Super Algoon. Super Algo! No nyt löytyy meitin osastot. Mitäs sitä oikein ottais? Botanical Tonic Water. Ginger Ale. Mutta Fenty Mans. Se on muuten vanha kunno. Ei oo kyllä paha hinta siinä. 8 euroa tämmönen lava, jotain kolaa taikka tämmönen olisi 10. Tääkin olisi 10. Mitäs me oikein otetaan? Mitäs me oikein nyt tehdään? Let's otetaan jotain. Mitä tää niinku on? Mandariini. On. Kato siellä jotain mutua tuolla pohjalla. Joo. Tää on kyllä uhkava mahdollisuus. Tää on. Kui, kato kun se sekoittuu tänne. Mitä? Tuolla on tommoset mutua. Pitäisikö testaa? Joo joo. Let's go! Eväät saatiin. Kyllä. Vähän limbariin. Yes. Pienen säädön kautta ja äkillisten U-käännöksien kautta päästiin hieman tänne isommille tielle ja testis Selver ja Hesburger. Täällä Virossa on oikeesti tosi halpaa ruokaa. Katsotaan jos löydetään tuolta ihan kaupasta jotain kivoja virolaisia herkkuja. Olis hauska tehdä semmonen virolaisten herkkujen syöntivideo. Olisiko tehty? Mä oon erittäin kuumottunut tästä ideasta. Kyllä, kyllä, mutta se on hauska idea. Vähän päälle 5 euroa makso koko lysti. Kyllä vähän naurattiin äsken, kun Iiro tuossa kassalla väänsi kyllä niin suomisetit. Kyllä. I take rukkifile burger. Se oli vaan tehtävä. Se oli, Sä teit mitä miehen piti tehdä. Teki mieli puhua suomea jostain syystä tossa, mutta ei vaan niinku tuntui niinku oudolta puhua niinku viro-englantia. Mutta testis Arizona burger. No nyt löytyi jo vähän jotain herkkuja. Siis jotenkin niin siisti vaan käydä jossain tälleen paikallisissa kaupoissa, kun löytää kaikkea jännää. Kertokaa ihmeessä kommenteissa jotain ehdotuksia, mitä pitäisi maistaa Viron herkut videolla. Täällä on jo muutama artikkeli siihen. Testis tämmönen Karums rahkapallero. Tai mä en tiedä oikein mikä tää on. No oli se tommonen rahkasysteemi. Ihan ok. Can I have rukkivoileb? Sit jatketaan matkaa pari tuntia ajoa edessä nyt. Täällä ollaan keskellä ei mitään pikku pysähdys tommosessa kioskissa. Mikä ton nimi oli? Anna jotain. Anna Aublus. Tuossa pienessä kioskissa, siis sieltä sai niinku ihan kaikkea. Siellä myytiin kaiken maailman viinaksia ja puukkoja ja ne on siinä vaan esillä, että sä voit vaan tulla tonne ostaa sen viinapullo ja lähteä menee. Tottunut siihen, kun Suomessa kaikki tommonen on piilotettu ja tupakatkin on nykyään piilossa ja täällä on vähän jotenkin eri meininki. Nyt sitä kahviautomaatista saa tuon latte. Ai että kun on hyvä. Vähän tässä nyt kun ollaan jo tunti about ajeltu, niin on ollut aika tylsän näköisiä maisemia. Vähän mä toivoin, että täällä olisi ollut kevät pikkasen pidemmällä, mutta katsotaan minkälaiset maisemat siellä järvellä on. Nyt ollaan mestoilla. Takana näkyy tommonen aivan järjettömän suuri järvi. Ja mä en tiedä mikä ihmeen töttörö tää on, mutta käydään tsekkaamassa jos sinne ylös vaikka pääsin. Tekee kyllä ihan hyvää jalotella, kun tuossa roadtripin aikana aina vähän paikat alkaa puutumaan, mutta täällä on ihan nätin näköiset maisemat. Siis tää järvi on kyllä aivan uskomattoman iso. Olisiko tää ollut 274 kilometriä. Joo. On ihan uskomattoman niinku huonosti näkee ees tänne niinku toiselle rannalle. Näyttää ihan kuin olis niinku merta. Täältä tornista löytyy kaiken näköisiä kuvia ja onpas hauska paikka. Täällä on ilmeisesti jotain luontopolkujakin täällä lähistöllä, kun täällä on semmosia reittejä oli tuolla alhaalla tommossa opastaulussa. Kyllä se on semmonen homma, että täytyy laittaa tästä timelapset tulille. On meinaa ihan kivan näköiset maisemat. No ei tää nyt ollut ehkä ihan niin kummonen kuin mä kuvittelin, mutta ihan kiva mesta. Makeet tämmöset järvimaisemat täältä. Sitten jatketaan matkaa Tarttoon. Yes. Siellä on hieno paikka. Miten meillä on näin hyvä tuuri, Iiro? Täällä piti kirsikkapuut kukkia ja
niinku olla lämmin. Vähän niin. Niin melkein niinku teepaita keli, mutta niin. Siis täällähän sataa lunta. Ei tuu kyllä nyt jälleen kerran se kesä mieleen. Eikä tuu kesän mieleen. Ei, tää tulee niinku joku tämmönen. Tulee joku talvi. Ja me ollaan nyt Tampereen majan takapihalla parkkeerattuna. Mennäänpä tsekkailemaan mestat. Siellä pitäisi meille olla kahvit keittynyt. Alright, yes. Suomi! Suomi! Torille! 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 Tampereen maja! Moikka! Moro! Tervetuloa! Joo! Nyt ollaan saavuttu meidän viralliseen kohteeseen ja siis fiilis on kuin olisin tullut mökille. Siis tää on aivan mielettömän ihana ja kotoisa tää huone. Taikka oikeastaan asunto. Yläkerta löytyy. Täällä löytyy yläkerta, täällä löytyy niin kun iso tämmönen olohuone ja makuuhuone. Täältä löytyy pari sänkyä. Sitten täältä löytyy keittiö. Ai vitsi, pitäisikö meidän kokkailla kuule jotain? Kyllä. Siis jotain perinteistä virolaista ruokaa. Täällä on jääkaappi, sinne pistettiin jo kaikki juomingit, mitkä löytyi superalkosta. Oikein kivan näköinen WC. Sitten käydään katsomassa vielä yläkerta. Siis tää on tosi kotosa fiilis. Tää on tosiaan tämmönen niinku majatalo nimeltä Tampereen maja. Se minkä takia tämän nimi on Tampereen maja on se, että tää Tartto on Tampereen ystävyyskaupunki ja näillä on tämmöstä kulttuuriyhteistyötä. Täältä löytyy paljon kaikkea muitakin juttuja täältä majatalosta. Tuolla oli semmonen taidenäyttely ja sitten täällä on paljon kaikkea niinku muutakin kerhotoimintaa ja voi vuokrata semmoista kivaa tilaa tuolta alhaalta omaan käyttöön. Siellä ilmeisesti on jotain opiskelijoiden happeningejä. Sitten täällä on muutamia tämmösiä asuntoja. Oliko täällä nyt sitten 24 vuoden paikkaa? Et ei ihan hirveesti, mutta esimerkiksi tähän asuntoon käytännössä majoittuisi 5 ihmistä. Että 5 vuoden paikkaa. Ja no, voit sä Iiro tähänkin mennä nukkua, että niin, periaatteessa no, 6. Mut siis voi vitsi, täällä on jotenkin tosi tämmönen niinku kotoisa fiilis. Ja tää on niinku just tämmönen majatalotyyppinen. Ja tällä paikalla on todella paljon historiaa. Siis tää on 1737 olisi tämä paikka rakennettu. Todella paljon löytyy historiaa. Tämän majatalon pitäjä näytti meille vähän paikkaa. Täältä löytyy kyllä muitakin tosi kivan näköisiä ja viihtyisiä huoneita. Erityisesti tykkäsin semmoisesta huoneesta, missä oli semmoista hirsiseinää. Se oli jotenkin tosi kiva. Tulee omat mökkitouhut mieleen, kun hirsimökissä on tullut majautua. Tää on kyllä yksi niinku viihtyisimmistä majapaikoista, missä mä oon koskaan ollut. Ja heti kun tultiin tänne, niin meille tarjottiin tossa kahvit ja jubailtiin vähän Tartton historiasta ja kaikkea. On tää kyllä, vitsi, meille tulee varmasti kyllä kiva reissu täällä kaupungissa. Vai mitä? Kyllä! Mutta tänään voitais vielä vähän saunahommiin lähtee. Pistettiin tuossa meidän alkoholittomat oluetkin tuonne hieman pakasten lokeroon jäähtymään. Yksi juttu meillä on vielä suorittamatta. Tämän päivän haaste. Minun pitää suorittaa se. Eikö niin, se on se. Aivan. Hävisin sinulle tuolla Megastarissa. Mikäs meidän haaste on, Iiro? Ville joutuu syömään näitä. Jotain seafoodia. En mä tiedä. Siis tässä on tulisia levän palasia. Kelatkaa. Seaweed. Eiks toi on niinku... On se jotain semmoista. Tulisia levä suikaleita. Okei, tänään testissä Tao Kae Noi. Mitä? Yök! Siis tää haisee ihan akvaariolle. Oikeesti, tää haisee ihan akvaariolle. Mitä? Siis näin ei joudu vetämään, kun hävisin sulle ilmakierros. Niin. Oot sä nyt tosissaan? Kyllä. Haluan mennä. Syödäänkö näitä tälleen vaan? No. Yäk. Ei, en tykkää. Yäk. Siis... Tää itse asiassa... Ei vitsi, tää ei oo kyllä mun lemppari. Tää niinku maistuu ihan semmoselle siis kalaruodolle. Siis toi näyttää semmoselta mustalta hiomapaperilta, jota saattaa puuta hiota. No, siis tää on niinku, tää on levää, elikkä siis
Olisiko jossain sushissa vähän tämän tyylistä, niin kuin, mä en tiedä kääritäänkö niitä tähän vai mihin ne kääritään, mutta siis tää maistuu niinku akvaariolta. Nice! tai niinku joltain kalanruodolta. Itse mäkin voisin kyllä tästä ottaa. Haluatko testaa? Ihan pienen palan siitä voisin ottaa. No niin. Kun olen näin kova mainospuhe, niin kyllähän mun pitää myös. Ota pieni palan. Eikö maistu kalanruodolta? Mä vedin kokonaan sen tommosen näin. Iiro hipsii pois paikalta. Tästä voimme päätellä, että seaweed ei ollut hänenkään lempiruokansa. Nää oli kyllä siis 0-5. Oikeesti todella pahoja, eikö ne ollut? Oli. Siis joo, jotain kalanruokaa. Siis kalanruoka. Kalanruoka, taikka niinku akvaarion haju. Mutta jättäkää ihmeessä kommentteja, mitä muuta meidän pitäisi tällä Viron reissulla maistella. Huomenna me varmaan seikkaillaan Tartossa. Sieltä löytyy paljon kivoja paikkoja. Eikä tässä näihin kuvien tunnelmiin. Se on... Morjens!